Just tota mä tarkoitin, mitä Sami teki, tommoista nyhtäämistä. Ai oi, tapento, ei, hyvä. Hieno, taitava. Oi, oiko hieno. Hieno, taitava. Katsotaan, saisikohan mä puruotetta korjattua, kun mä vähän löystään. Ei se puree kyllä niin luja. Kokeillaan näin. Siri! Hyvä! Oi! Hyvä! Oi, hieno! Nyt on hyvä ote. Nyt on hyvä. Hieno. Kokeiles tälleen. Et sais sen otteen sillä niinku hyväksi. Pörinä sieltä. Pörinä. Pörinä kertoo hermorakenteesta. Hyvä Sirtsu. Nyt mä otan sen pois, niin Sami saa kokeilla tota. Hieno, hieno. Taitava. No, hyvä pettu. No. Otas tää naru pois. Mä haluat sen pitää. On naru. Mä laitan takaisin. Naru on hyvä. Silleen, jos saat sen otteen siihen. Löystän nyt just hyvä. Hieno. Hyvä. Enkin voi. Hyvä. Hieno. Se heräsi. Mikä moottori? Mikä? Hyvä kun super. Hieno. Hieno. Hyvä Sirkku. Hyvä Siri, oli tosi hieno. Noin oli hieno. Sä oot noin vahva, sä viet mua oikein. Noin. Sini. Takana